että sä elät sellaisesta, teet sellaista duunia ja elät sellaista elämää, joka ei niinku kuitenkaan täytä sitä sun niinku sydäntä. Firman nimi on Töttörö, edustetaan erilaisia online-talentteja, autetaan niitä kaupallistamaan niiden sisältöä ja brändiä. Ja tällä hetkellä meillä on 9 henkeä duunissa. Päätyi toisen vuoden tilikausi ja tuplattiin liikevaihtoja. Kasvetaan, että on nuori kasvuyritys ja mennään tosi kovaa vauhtia eteenpäin. Ja tarkoitus nyt niin aloittaa ensin Suomea ja sitten tässä pikkuhiljaa lähteä rakentamaan bisnestä myös maailmalle. Päätin sitten silloin niin 2014 keväällä toki, että mä haluan perustaa firman ja mä en tiedä tarkalleen, että miten mä teen sen, mutta mä lähdin vetämään niistä projekteista, tutustuin parin mutkan kautta Dudesoneihin ja kuulin, että heillä on samanlainen idea, että ne on vuoden ajan miettinyt tällaista verkoston perustamista ja niiltä puuttui sitten siinä kohtaa vetää. Ja sitten me istuttiin Lauttasaaren ja Dudesoneiden toimistolla mun lapsuuden niin omat idolit tuntui tosi uskomattomalta, että mulle oltiin kuitenkin sanottu, että Joona, että sun pitää 10 vuotta tehdä duunia, että sä pääset noihin piireihin. Ja siinä me istuttiin ja sitten toi Laasela Jarno sanoi mulle, että hei Joona, että sulla on samanlainen meininki kuin meillä oli Dudesoneilla aikoinaan, kun perustettiin ryhmää, että me halutaan, että sä lähdet vetämään tätä firmaa. Ja muistelee omia kouluvuosia Kouvolassa, niin oli se niinku aika kaukana siitä, että mitä ehkä itse halusi sen olevan. Et se oli enemmän sitä, että niinku, ehkä turhaa unelmointia ei välttämättä ollut kauhean sallittua. Et opiskellaan varmaa ammattia. Mä haluaisin lähteä opiskelemaan putkimieheksi ja Opo sanoi siinä kohtaa, että Joona, että ei kannata, että et sä sinne pääse kuitenkaan. Että niin ainakin omassa niin nuoruudessa olisi kaivannut enemmän sitä niin tukea ja tsemppiä ja varsinkin niin nuoret, jotka ei lähde sellaisista lähtökohdista, että niillä on niin korkeakoulutut vanhemmat ja kaikki välttämättä niin hyvin, niin uskallettaisiin, voitaisiin luoda sitä uskoa, että kuka tahansa voi niin päästä pitkälle, mistä lähtökohdista tahansa. Koen, että niin tosi paljon on sellaisia ihmisiä, jotka ei uskalla toteuttaa unelmia ja se liian moni jää pyörittelemään, on sitten bisnesidea tai joku muu ja on liian perfektionisti ja viilaa sitä liian pitkälle ja sitten unelmat jää toteuttamatta. Myös ehkä pitäisi, että sä oot siinä vaiheessa jo onnistunut, jos sä oot tehnyt edes jotain. Uskaltaisi lähteä edes jollain tavalla kokeilemaan ja lähteä jostain liikenteeseen sen sijaan, että vatvoo asioita liian pitkään, koska sit sä voit menettää koko elämän. Että sä elät teet sellaista duunia ja elät sellaista elämää, joka ei kuitenkaan täytä sitä sun sydäntä. Mä muistan, joku asiakas sanoi mulle, että Joona, että on sunkaan on tosi kiva tehdä bisnestä, että sä oot oma itsesi ja sä tuut huppari päältä tänne. Että paljon kivemmin tehdä sunkaan näitä juttuja, kun sitten joku pukumies marssii tohon ja sitten esittää myyntiräpit, että sä oikeasti haluat auttaa. Ja mun mielestä se on kaikkein siisteintä, että voi duunissa olla just se oma itsensä, eikä tarvitse esittää mitään. Ja mä uskon, että se on ollut se oma avain sen omaan menestykseen. Ihmiset on uskaltanut lähteä rohkeasti toteuttamaan omia unelmia. Mun mielestä se on ollut suurin muutos tässä Suomessa ja ja nyt myös päättäjät on uskaltanut antaa tilaa yrittäjille ja tilaa epäonnistua ja kokeilla asioita. Ja ehkä musta tuntuu, että nyt ollaan menossa sellaiseen pisteeseen, että nyt vasta alkaa tapahtumaan yrittämisen saralla ja se on ollaan päästy siitä, että annettu yrittämiselle ihan uudet mahdollisuudet. Et kyllä mä itse vahvasti uskon, ainakin itse, että vaikka ympärillä tuntuu, että paljon negatiivista ja asiat menee
monesti huonosti, niin on niin ollut makea nähdä, että ympärillä tosi moni yrittäjä on niin päässyt niin kovaa vauhtia eteenpäin ja uskaltanut niin vähän rikkoa omia rajoja ja muiden ennakkoluuloja.